Moikka ja tervetuloa Cooper Pidiin. Me ollaan just saavuttu tänne. Me ollaan tällä Groovy Crapin tällaisella reissulla Alice Springsista Adelaideen ja me ollaan viimeiset 3 päivää seikkailtu Ulurulla, Katatjutalla ja Kings Canyonilla. Nyt me ollaan täällä South Australian puolella ja ajettu ihan sikapitkä matka keskellä ei mitään tänne tällaiseen kaivoskaupunkiin. Tää on tunnettu opaalista, mutta täällä on myös muita kaivoksia. Kuten näette, niin tää kaupunki on aika tämmönen kuolleen näköinen, koska täällä porukka elää siis lähinnä maan alla. Talot on kaivettu lähinnä tuollaisille kallioille, tai siis kallioiden sisään, ja täällä ei niinku ulkopuolella ole paljon mitään. Tää on myöskin ihan täynnä kaikkea romua, koska täällä tarvitaan kaikkea mahdollista romutavaraa noihin kaivoslaitteisiin, koska semmosia ei kuulemma saa ostaa mistään, tai siis ei pysty ostamaan mistään ja nää rakentaa kaiken itse. Nää siis säilyttää kaiken oikeastaan, mitä vaan ikinä voi säilyttää, koska ikinä ei tiedä, mitä saatetaan tarvita. Eli tää ei todellakaan ole mikään kaunis kaupunki, mutta ihan sairaan mielenkiintoinen. Me ollaan just saavuttu tänne ja mennään hostellille. Nukutaan kuulemma maan alla mekin tänään. Me saavuttiin just hostellille. Täällä on meidän huone tommosessa kalliossa. Me lähdetään nyt kierrokselle tällaiselle opaalikaivokselle. Superhauska opaskierros. Opittiin kaikkea opaaleista ja meidän opassa oli ihan hullu hauska. Eli suosittelen ehdottomasti opaalikierrosta tällaisessa kuin Umona. Päästiin näkemään millaista tuolla kaivoksessa on ja minkälaisia taloja näillä paikallisilla on tällä maan alla. Sinne oli tehty semmonen esimerkkitalo. Nyt me lähdetään tänne keskustan puolelle ja mennään johonkin tommoseen kenguru-orpokotiin katsomaan vähän kenguja. Retkipäivä ja me ollaan ajettu tänään 6 asti aamulla pelkästään autossa. Ja nyt otettiin tämmönen pieni pysähdys tällaisella Suolajärvellä. Täällä on kuulemma joskus ihan pikkasen vettä, mutta yleensä pelkkää suolaa. Meillä on lounastauko. Me ollaan tällaisessa kaupungissa kuin Woomera. Tää on rakennettu tokan maailmansodan jälkeen, koska tällä alueella täällä on ihan valtavasti vaan pelkkää maata ilman mitään, niin täällä on testattu kaikenlaisia sotavälineitä, mitä liian ammuksia. Tämä kaupunki on rakennettu sitten niitä tyyppejä varten, jotka niitä on täällä testaillut. Tää on vasta 80-luvulla avattu tää kaupunki ihan normaaleille ihmisille ja nykyään täällä asuu ihan sitten tavallista porukkaa. Huomenta. Täällä on viimeinen retkiaamu. Tää on siis ollut 6 päivän reissu, eli 6. päivä täällä. Me ollaan tällaisella leirintäalueella kuin Stony Creek. Tää on semmoisessa kylässä kuin Wilmington. Täällä on niin kuuma, että yksi näistä kansallispuistoista on kiinni, joten me ei päästä nyt tänne yhdelle reitille kävelemään, joten tänään lähdetään sitten vähän maistelemaan viinejä sen sijaan. Täällä on heti aamusta asti kärpäsiä niin paljon, että mukavampi olla tän verkon kanssa. Näyttää todella trendikkäältä. Tuolla taustalla näkyy noita meidän swageja, eli me ei siis olla nukuttu missään teltoissa, vaan tommosissa swageissa, eli oikeastaan tommosissa vähän niinku makuupusseissa vaan täällä taivasalla. Swageja on myös semmosia, missä on semmonen pieni koroke sun pään päällä suoja, mutta nää on ihan tämmösiä makuupussiversioita. Me tultiin just tällaiselle pienelle viinitilalle. Tähän sairaan söpön näköinen, tai ihan keskellä ei mitään. Meidän Groovy Tour päättyi Adelaideen ja silloin viimeisenä päivänä viinitilojen jälkeen me oikeastaan vaan ajettiin sinne suoraan. Pysäheltiin välillä jonnekin pitää pieniä taukoja. Kaikki oli onnellisia, kun tuli yksi Coles Express huoltoasema, jossa oli normaalikaupunkihinnat eikä mitään erämaahintoja. Me oltiin sitten Adelaidessa vielä 1 päivä ja hengattiin oikeastaan sillä meidän reissuporukalla. Oli jotenkin tosi kiva, miten siitä porukasta tuli semmonen yhtenäinen ryhmä, ainakin suurimmalta osin. Ja meillä oli tosi
porukka siellä. Ja jos hei teillä on mitään kysyttävää tällaisesta reissusta, niin laittakaa tonne kommenttiboksiin viestiä, yritän vastailla sinne. Kiitos, että katsoit tämän videon ja me nähdään taas sitten seuraavien videoiden parissa. Moi moi!